Jumalan armoa ja rauhaa teille runsaalla mitalla. Kiitos. Joo, minäkin kiitän. Halleluja. Ei se ihme, että täällä on sairasta porukkaa tänäänkin paikalla. Kun tänään oli sellainen otsikko annettu, en tiedä oliko se teille tullut tieto, mutta minä sain sellaisen tekstiviestin ja siinä lukin, että parantumisen ilta. Halleluja. Ja tottahan silloin, kun on parantumisen illasta kysymys, niin sairaathan tulee, eikö vaan? Joo, se olisi ollut kauhean, että olisi kaikki ollut täysin terveitä. Niin aivan, tämä ilta olisi mennyt pilalle heti siinä. Aamen. Kauhean, kun te olette innostuneita tänäänkin. No, ei siinä mitään. Te kuuntelette jännityksellä, että mitä hän täältä tänään tulee. Mutta tähän kuulitte juuri, että armoni ei väisty. Rauhan liitto ei horju. Halleluja. Tänään Herra on hyvä ja me tiedämme sen, että Herra tekee tänäänkin samoja tekoja, mitä hän on aina tehnyt ja tulee tekemään. Mä otan tähän muutaman jakeen ensin apostolin teoista. Apostolin teoista tuolta niin muutamat jakeet. Luen sinulle apostolin tekojen vaikkapa 14. luvusta ja sieltä 27 jae. Apostolin tekojen 14. luku. Sun ei välttämättä tarvitse niitä katsella sieltä. Mä tästä monta kohtaa nyt meen, muutaman kohdan meen nopeasti lävitse ja ne on kaikki sama aihetta. Anteeksi. Usko tulee kuulosta. Usko tulee kuulosta, eikä saa niin kuin Raamatun lehtien pläräämisestä. Joo, näinhän se on. Apostolin tekojen 14. luku 27 jae sanoi näin. Ja sinne saavuttuaan he kutsuivat seurakunnan koolle ja kertoivat, kuinka Jumala oli ollut heidän kanssansa ja tehnyt suuria ja kuinka hän oli avannut pakanoille uskon oven. Sitten 15. luku ja 3. ja 4. jae sanoo tällä lailla. Niin seurakunta varusti heidät matkalle ja he kulkivat Foiniikian ja Samarian kautta ja kertoivat pakanain kääntymyksestä ja ilahuttivat sillä suuresti kaikkia veljiä. Ja kun he saapuivat Jerusalemiin, niin seurakunta ja apostolit ja vanhimmat ottivat heidät vastaan ja he kertoivat, kuinka Jumala oli ollut heidän kanssansa ja tehnyt suuria. 15. luku jatkuu 12. jakeessa. Niin koko joukko vaikeni, ja he kuuntelivat Barnabasta ja Paavalia, jotka kertoivat, kuinka suuria tunnustekoja ja ihmeitä Jumala oli tehnyt pakanain keskuudessa heidän kauttansa. Apostolin tekojen 21. luku 17-20 jakee tuo alku vielä. Sanoo näin. Apostolin 21. luku 17-20. Ja saavuttuamme Jerusalemiin, veljet ottivat meidät iloiten vastaan. Seuraavana päivänä Paavali meni meidän kanssamme Jaakobin tykö, ja kaikki vanhimmat tulivat sinne saapuville. Ja kun hän oli heitä tervehtinyt, kertoi hän kohta kohdalta kaikki, mitä Jumala hänen palveluksensa kautta oli tehnyt pakanain keskuudessa. Sen kuultuaan he ylistivät Jumalaa. Tuohon lopetan. Tässä me näemme, että Paavali ja Barnabas olivat kiertäneet ympäri ämpäri siellä alueita ja olivat tehneet palvelustyötä Herralle. Ja sitten myöskin tulivat aina takaisin noita matkoiltansa ja tapasivat seurakuntaa. Ja silloin he kertoivat siitä, mitä Jumala oli tehnyt heidän kättensä kautta, mitä palvelustehtävän kautta oli tapahtunut, kuinka paljon oli tullut uskoon Paavalin ja Barnabaan palvelustyön kautta ja kuinka paljon oli Jumala tehnyt ihmeitä ja tunnustekoja. Ja se oli iloinen asia kaikille, jotka sen kuulivat. Ja tänäkin päivänä mä sanoisin näin, että me kaivattaisiin tämmöistä enemmän, että palvelijat, kun kiertävät ja tulevat seurakuntaan, niin ne yhteiset ilonhetket olisivat meillä runsaampia kuin tähän mennessä. Että me voisimme tulla ja kertoa siitä, kuinka Jumala teki väkeviä tekoja tämän palvelustehtävän kautta, sanotaan nyt näin. Niin kuin samalla tavalla kuin Paavali ja Barnabas. Ja siellä voitaisiin sanoa, että kuinka paljon ihmisiä tuli uskoon pakanoiden keskuudessa, koska mehän elämme täällä pakana maassa, eikö vaan? Ja siellä myöskin voidaan kertoa sitä, että kuinka Jumala teki väkeviä tekoja ja ihmeitä ja tunnustekoja tapahtui. Eikö vaan? Olisi hienoa. Ja se, että paljonhan kulkee palvelijoita, jotka kertovat näitä matkakertomuksia ja tällaisia tapahtumia näin ja ja se on hieno asia, mutta vähemmän sitä kuitenkin kuulee, että enemmänkin sitä saisi kuulla, eikö vaan?
Ja nyt sitten semmoinen havainto, että kun mä oon tässä palvelutehtävässä itse ollut nyt vuodesta 2007 oikeastaan lähtien niin kuin aktiivisemmin, niin mä oon jotenkin tähän mennessä tehnyt sen linjan veron, että mä en ole kertonut näistä asioista oikeastaan mitään. Ja mä oon sen kanssa kipuillut monta kertaa ja sen asian kanssa ajatellut sillä tavalla, että ne ihmiset, jotka ovat saaneet kohdata Jumalalta jotain, niin ne saavat kertoa sitten näistä asioistansa. Mutta se on vaivannut mua sillä tavalla, että mä oon ajatellut, että mä en ehkä tee aivan oikein. Koska tiedätkö, minkä takia mä en ole kertonut? Siihen on varmaan montakin syytä. Mutta sen takia mä en ole kertonut, koska monta kertaa, kun mä nuorena rupesin kertomaan niistä asioista, mitä Jumala tekee, niin ihmiset tulivat hyvin sellaiseksi epämääräisiksi. Ne alkoi katsomaan pitkään nuorta uskovaa, että mikä sinä luulet olevasi. Ne alkoi katselemaan niin kuin nenävarta pitkin, että luuletko sinä olevasi jotain. Kun tiedät, että kun uskoon tulee ihminen, joka tulee syvältä maailmasta ja niin syvältä synnin syövereistä, että rakastuu korviansa myöten Jeesukseen ja uskoo kaiken, mitä tässä Raamatussa sanotaan, kun ei ole koskaan ollut uskonnollisessa hapatuksessa elänyt, eikä ole koskaan kuullut mitään tästä Jumalan sanasta opetettava eikä puhuttava, ei ole koskaan edes uskonut, että Jeesus on olemassa. Kun sitten saa kohdata sellaisen valtavan armon ja rakkauden, että saa tuntea itsensä syntiseksi ja tietää, että on matkalla kadotukseen. Ja sitten huomaa, että on joku todella oikeasti mennyt ristille, kuollut minun syntiini tähden, että minun ei tarvitsekaan hukkua, minun ei tarvitsekaan mennä helvettiin. Vaan on joku, joka rakasti minua niin paljon, että hän kantoi minun syntini ja minä saan olla vapaa. Ja hänen saa rakastua sydämeni pohjasta ja alkaa oppimaan hänestä, mitä hän haluaa, että minä tekisin hänelle, koska minä niin rakastan häntä. Ja tiedätkö, kuinka nuorta uskovaa, kun se saa sellaisen tulenpalon sydämeen, että hän haluaa uskoa, hän uskoo, hän rakastaa. Ja sitten kun hän alkaa tekemään sitä, mihinkä Herra on meidät opetuslapset kutsunut, ja kun alkaa näkemään sitä, että kun minä heikkona ihmisenä pelkään ja en osaa rukoilla ihmisten puolesta, mutta kun minä vaan teen sen, että kun minä vaan menen ja rohkeasti rukoilen, niin Jumala toimii. Ja näkee, että se on totta, se on totta, se on totta, mitä täällä Jumalan sanassa lukee. Että se on totta, että se Jeesuksen sana, mitä hän sanoi, että kun te laskette kädet sairasten päälle, niin he tulevat terveeksi. Niin minkälainen ihmetys ja ilo siitä tulee ihmiselle, joka on juuri saanut pelastua ja juuri saanut rakastua Jeesukseen. Ja se on aivan järkyttävä asia, kun tällaisessa innossa ja tulessa menet nuorena uskovana kertomaan seurakunnalle. Menet puhumaan vanhoille uskoville, että halleluja, Jeesus elää. Tiedätkö, mitä tapahtui eilen? Ups, kun on lojalla tämä. Pienentäkää sitä volyymia sieltä, jos tulee liian lujaa. Mutta ajattele, miten se turmelee nuoren uskovan uskon. Kun vanhat uskovat sanoo ja antaa ymmärtää, että no mikä sinä luulet olevasi. Sen sijaan, että me olisimme nähneet sellaisen, että täällä Raamatussa, kun seurakunta kuuli, mitä Paavalin ja Barnabaksen tai muiden kautta tapahtui, että he kaikki iloitsivat ja ylistivät Jumalaa. He kaikki riemuitsivat siitä, että halleluja, Jeesus on taas toiminut. Mutta me ystävät, me teemme tätä jatkuvasti niille nuorille uskoville, nuorille palaville uskoville, jotka Jumala pelastaa tuolta synkästä maailmasta. Meistä tulee jossain vaiheessa semmoisia vanhoja, äkäisiä, uskovia ja uskonnollisia fariseuksia ja me ei jakseta iloita yhtään mistään. Me kyllä odotetaan penkissä, että Jumala koskettaa, halleluja, jospa minä saisin jotain. Mutta sitten jos joku toinen saa jotain tai jokun kautta jotain tapahtuu, niin sitten on vähän niin kuin, että ei se noin mee. Mä en tiedä sinusta, mutta minä olen alkanut huomaamaan aivan samanlaista itsessäni, vaikka on vasta reilu 7 vuotta ollut uskossa. Halleluja. Kuinka nopeasti sitä voi muuttua. Ja kyllä minua varoitettiin uutena uskovana, että kyllä kuule, varon niitä Jerusalemin vapaapalokuntalaisia. Mä ajattelin, mitä ne on. Olen oppinut tuntemaan, mitä ne on. Halleluja. Ja se on yksi sellainen asia, mikä vaikutti siihen,
että palvelutyössäkään minä en puhunut yhtään mitään, oikein näin kun tulen seurakuntaan, että mitä Herra on tehnyt. Mutta mä ajattelen, että siihen täytyy tulla muutos. Jumala on antanut sellaisen muisti mulle, että mä en muista oikeastaan yhtään mitään. Että jos mä jotain muistan, niin se on Jumala, joka antaa ne tulla sitten. Mutta sen mä haluaisin meille tänä päivänä sanoa, että jos me tulemme tällaiseen parantumisiltaan, ja jos me tulemme tänne odottamaan, että Herra vastaa, niin meidän pitäisi olla sydämeltään avoimena, että me voimme iloita siitä, kun Herra toimii. Jos meidän sydämemme on avoimena iloitsemaan siitä, että tänäkin iltana Herra toimii. Että tänäkin iltana Jeesus on täällä meidän keskellämme parantaaksensa teitä. Ja hän voi parantaa teitä tämän saarnan aikana yhtäkkiä koskettaen siellä. Tai hän voi parantaa, kun me rukoilemme teidän puolesta. Tai hän voi parantaa, kun sinä menet kotiin. Ja se, että sinä saat ottaa sen vastaan vain sen tähden, koska Jeesus rakastaa sinua. Pietari ja Johannes olivat kauniin portin pielessä, rampa oli siellä, äitinsä kohdusta asti oli tämä ollut se rampa siellä. Ja he katsoivat siellä, kun rampa oli asetettu sinne, niin kuin joka aamu oli viety sinne. Rukoushetkellä oli, vai oliko se keskipäivä, nyt muista. Mutta kuitenkin tunne tämän tarinan, tämän kertomuksen. Ja sinne köyhä oli laitettu taas anomaan almua. Ja kun Pietari ja Johannes tulivat siihen kohdalle, niin tämä köyhä katsoi anoen, että hän jotain sieltä saisi. Katsoen Pietari ja Johannekseen. Ja Johannes ja Pietari katsoivat kiinteästi häneen ja sanoivat, kultaa ja hopeaa ei minulla ole, mutta sitä mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen nasaretilaisen nimessä nouse ylös ja käy. Hän otti tämän oikeasta kädestä kiinni Pietari tuota rampaa ja nosti hänet ylös sieltä. Ja niin tuo nousi, hyppeli ja riemuitsi ja ylisti Herraa, halleluja. Sitä mitä Pietarilla oli, sitä hän antoi tuolle rammalle. Hän odotti saavansa rahaa, mutta Jeesus oli antanut hänelle, Pietarille, uskon, hänelle pyhän hengen lahjan. Ja sen lahjan, mitä Pietari omisti, sen hän jakoi eteenpäin. Ja hän vain koski tuota rampaa ja nosti hänet ylös. Ja hän tuli terveeksi, koska Pietarilla oli usko annettuna Jumalalta. Ja hän uskoi tuohon nimeen Jeesuksen nimeen, ja tuo nimi Jeesus oli tehnyt hänet terveeksi. Halleluja. Samalla tavalla niin kuin minä sain tuon saman kohdan elää todeksi Eestissä, kun rampa oli tuotu yläsaliin, ja minä tuon saman saarnasin tämän sanan kohdan, ja minä nostin tuon ramman tuosta etupenkistä ylös, ja hän parani, eikä vain parantunut, vaan myöskin hän tuli uskoon, ja se oli kaikista tärkein asia. Mutta samalla tavalla minä saan sanoa sinkin jälkeen, niin kuin sanoi Pietari, mitä te Israelin miehet tätä ihmettelette, ja tätä katselette meitä, ikään kuin me omalla voimallamme tai omalla hurskaudellamme olisimme saaneet hänet kävelemään. Jos meistä joku on sellainen ihminen, joka kuvittelee, että joku ihminen voi parantaa toisen ihmisen, niin silloin me olemme ihan hakoteilla. Eihän kukaan voi ihminen parantaa toista. On vain yksi, joka parantaa, hän on Jeesus Kristus. Ja hän on tänään täällä parantamassa sinua, jos sinä tulet hänen luoksensa. Hän on tänä päivänä tänne tullut sitä varten, että hän kutsuu sairaita. Ei terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Hän on tullut syntisiä ja sairaita varten. Ja hän tänäkin päivänä on tullut sinua varten. Ja sinä saat ottaa vastaan sen, mitä hän antaa. Ei sen tähden, että me olemme täällä koolla, ei sen tähden, että minä olen täällä puhumassa, ei sen tähden, että me olemme täällä rukoilemassa, vaan sen tähden, että Jeesus on parantaja. Ja Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Hän on niin muuttumaton, että hän ei ole muuttunut yhtään pisaraa. Hän ei ole muuttunut yhtään pisaraa. Hän ei ole muuttunut eilisestä yhtään tähän päivään. Ei hän ole muuttunut 2000 vuoden aikana yhtään. Ja ystävä rakas, me olimme eilen Kiuruvedellä palvelemassa, ja siellä Jeesus on ollut sama kuin hän on tänään. Me sain tänä aamuna viestin, että siellä oli yksi nainen, tunnette hänet, ja hän oli täällä todistamassa siitä, mitä Jeesus oli tehnyt hänelle tuolla
Leivonmäellä viime vuonna, kuinka Jeesus oli häntä koskettanut rukouksessa, kuinka hänen selkärankansa, jossa oli skolioosi ja jossa oli myöskin tuo yliliikkuva nivel, proklapsi, ja sitten hänellä oli tuo struuma täällä kaulassa, kuinka Jeesus oli koskettanut ja silmän räpäyksessä Jumalan voima oli tullut hänen päälleensä, hän oli levännyt siellä puolisen tuntia siellä kanveesissa. Ja siinä ei ollut mitään tekemistä ihmisillä, vaan Jumalan voima oli hänen tullut ja hän oli saanut parantua ja tulla terveeksi. Sama nainen oli kiuruvedellä eilen ja me rukoilimme hänen puolestansa. Hän tänä aamuna laittaa viestin, rakkaat ystävä, kun hänellä oli ollut toista kuukautta kurku tukossa, kurku kipeä. Hän ei ole pystynyt puhumaan mitään, ääntä ei ole tullut. Mutta rukouksessa, kun me lähestyimme Jumalaa, niin Jumalan voima laski hänen päällensä ja tänä aamuna hän oli täysin puhdas ääneltänsä ja kurkussa oli kaikki puristettu. Kristus lähtenyt kunnia Jumalalle. Tämä on sama Jumala, joka tekee tämmöisiä asioita eilen kiuruvedellä. Hän tekee samoja asioita tänä päivänä täällä Iisalmessa. Halleluja. Me olimme toissa päivänä Sysmässä ja 3 päivää sitten olimme Sysmässä. Ja siellä me saimme kuulla, kuinka Herra oli toiminut. Kun me edellisellä kerralla olimme palvelemassa, niin siellä oli sisaret rukoilleet tämän yhden ystävän puolesta. Ja sydämen rytmihäiriö oli lähtenyt ja verenvuototauti oli nenästä loppunut Jeesuksen nimessä. Ja siellä oli ystävä, jolla oli vatsavaikutus. Vaivoja, jossa oli tämä, mikä se nyt oli jälleen, tämä riveltikkeli, mikä se olikaan? Diveltikkeli, joo, halleluja. Niin se diveltikkelin vaiva oli parantunut hänen vatsastansa Jeesuksen nimessä. Ja me saimme toissapäivänä kuulla, kuinka 85 vuotta täyttävä Heikki, joka on Joutsan vanhemmistossa tänä päivänäkin palvelemassa vapaaseurakunnassa, hän nousee sieltä todistamaan ja sanoo siellä oman todistuksensa uskoon tulemiseen ja tämmöiset asiat. Ja siinä hän sitten myös todistaa, että kun viimeksi olimme tuolla kokouksessa, niin silloin ennen tuonne rukouskammion menoanne annoitte sellaisen tiedon sanan, että jollakin on vasemmassa jalassa kipua ja särkyä ja sellainen vamma ja se on tossa ja tossa kohdassa. Niin hän koki, kuinka se tuli hänelle ja Jumalan voima kosketti häntä sillä hetkellä. Ja hän tiesi, että hän tuli terveeksi. Jotain leikkauksia ja puukotuksia oli ollut hänen jalassansa ja se oli vuosia vaivannut se vaiva. Mutta Jeesus kosketti tuon sanan kautta hänen jalkansa ja siitä lähtien hän oli ollut terveenä viime syksystä lähtien. Ja hän oli 2 viikkoa tuota asiaa pantannut, että hän ei ollut vaimollensakaan kertonut. Hän oli koetellut sitä, että kestääkö jalkaa. Tällaisia Jeesus tekee, rakas ystävä, tänä päivänä. Tällaisia hän tekee tänä päivänä, oli sinun sairautesi ihan mikä tahansa. Kun Jeesus on meidän keskellämme, niin hän ilmestyy ja sinä saat kokea ihmeen tänä päivänä. Jos sinä uskot, niin sinä saat tänä päivänä ottaa vastaan sen terveyden. Oli sinun terveys minkälainen tahansa. Oli sinun sairautesi laji minkälainen tahansa. Ei ole väliä, oliko sinulla mikä vain kolotus tai särky tai kipu tai sairaus, oliko se sitten syöpä tai mikä tahansa. Jeesus on voimallinen parantamaan sinut, ystävä, kaikesta. Hän tietää, mitä sinä sairastat. Mutta sinun saa uskoa häneen, koska hän on vapahtaja, hän on parantaja, hän on pelastaja tänäkin päivänä. Erään kerran me olimme siellä Esankadulla Jyväskylässä. Esankadulla meillä löytyy sieltä todistuksia, kuinka Herra ensimmäisten vuosien aikana palvelun aikana siellä satoja ihmisiä paransi. Satoja todistuksia tuli, joista oli 160 vai mitä siellä oli suurin piirtein, niistä oli terveyttä koskevia todistuksia, kiitosaiheita. Ja me saimme nähdä siellä monenlaisia sairaita paranevan vain sen tähden, että me uskoimme siihen, mitä Jumalan sana on kirjoitettu. Ja me rukoilimme ihmisten puolesta ja Jumala kosketti ihmisiä. Erään kerran siellä oli sellainen syöpäsairas mies, joka oli tullut sinne vähäksi aikaa, koska hän oli niin valtavat kivut. Erään kerran hän oli siellä sivussa ja hänellä oli niin kovat tuskat eturauha syövän tähden. Tämä Hannu-niminen mies oli lähdössä pois sieltä, hänen vaimonsa itki, koska me emme kerinneet siihen tilanteeseen, että me olisimme aloittaneet rukouspalvelua. Mutta siinä oli sellainen sopiva tilanne, että minä en ollut puhumassa, ja minä tulin sitten tietoiseksi, tämä vaimo hakee siihen, että voisiko sinä vähän edes rukoilla tämän Hannun puolesta, koska me emme voi olla täällä enää, koska syövän tähden kivut alapäässä oli niin kovat. Ja minä sanoin, että minä tulen, ja minä ajattelin, Herra, minulla ei ole mitään rukoiltavaa tämän
miehen puolesta minä en pysty, minä pelkään, en minä voi parantaa, Herra auta. Ja yhtäkkiä ulko-ovelle mennessä, kun Hannu oli menossa, minä vain tulin hänen lähellensä ja tiedätkö, että Jeesus ilmestyi siinä hetkessä. Jeesus ilmestyi sillä tavalla, että minä olen koskaan kokenut omassa elämässäni, kuinka hänen pyhä henkensä tuli, rakkautensa tuli ja minä murruin siinä ja sitä ei kuule usein tapahdu, että raavas pohjalainen murtuu. Ja siinä hetkessä minä itkemällä itkin tämän ihmisen puolesta ja koin kuinka Jumalan henki oli siinä. Ja minulle tuli vain voimakkaat sanat, kun pyhä henki sanoi minun kauttani, että Jeesuksen nimessä sinä saatanallinen syöpä nyt lähdet tästä kehosta. Ja siinä ei ollut pidempiä rukouksia, mutta Jumalan voima tuli siinä hetkessä ja me itkimme Hannun kanssa yhdessä. Ja hän lähti pois, mutta sen jälkeen hänellä ei ole syöpää ollut, kiitos Jumalalle. Hänen syöpänsä oli hävinnyt sieltä kehosta ja hänen lääkityksensä ja hoitonsa kaikki lopetettiin. Ja siitä on yli 2 vuotta kulunut ja minä olen sen jälkeen tavannut Hannun ja tiedän, että hän on parantunut. Hän on sen jälkeen mennyt vaikean lonkkaleikkaukseen ja lonkkaleikkauksiin ei mene kukaan, jos on syöpä kehossa, koska ihmistä ei leikata silloin, kun on syöpä kehossa, eikö vaan? Koska silloin se on vaarallista ja se leviää. Mutta siellä on niin paljon, rakkaat ystävät, meidän keskellämme tapahtunut ihmeitä, että niin moni 100 ihmistä on saanut parantua. Ja minä olen tämän matkan varrella nähnyt 100 ihmisten ja kuullut todistuksia, kun ne ovat parantuneet. Niin minä en epäile en yhtään sitä, että parantaako Jeesus. Minulla ei ole pienintäkään epäilystä siitä, että pystyykö Jeesus parantamaan. Ei ole mitään epäselvää tänäkään päivänä. Eikö Jeesus voi parantaa? Ja jos sinä uskot, rakas ystävä, tänä iltana, ja minä ymmärrän sen, että Herra antaa sinulle sen uskon, niin sinä saat kokea, että Jumalan poika Jeesus Kristus koskettaa sinua tänään. Jos sinä tahdot, jos sinä uskot. Meillä on sellainen Jumala tänäkin päivänä, rakkaat ystävät, että me emme käsitä sitä valtavaa rakkautta, miten paljon hän rakastaa meitä. Miten paljon hän on tehnyt meidän puolestamme. Minkä tähden Jeesus parantaa? Minkä tähden hän yleensä parantaa? Ymmärrätkö? Oletko koskaan miettinyt? Oletko koskaan ajatellut sitä, että miksi Jeesus parantaa? Kun hän oli maan päällä, vaelsi täällä, niin oliko Jeesus parantamassa sen tähden sairaita, että hänen täytyi osoittaa olevansa Jumalan poika? Oliko hän sen tähden parantamassa sairaita, että hänen täytyi päteä, tai hänen täytyi osoittaa voimansa, että ihmiset uskoisivat? Ei. Vaan Jeesus paransi sen tähden, että hän rakasti ihmisiä. Hän rakasti ihmisiä niin paljon, että hän tuli tekemään isän tahdon. Ja isän tahto oli, että yksikään ei hukkuisi. Isän tahto on tänä päivänäkin, että yksikään ei hukkuisi. Ja siksi Jeesus, rakas mestarimme, meni ristille. Hän meni ristille, hän kuoli, kantaen meidän syntimme, ottaen päällensä meidän sairautemme ja kipumme hän sälytti päällensä. Hän vaelsi maan päällä ja paransi sairaat sen tähden, koska se oli isän tahto ja isä rakkaus vuodatettiin Jeesuksen kautta näihin ihmisiin. Siksi hän parantaa tänäkin päivänä, koska hän rakastaa. Siksi hän parantaa sinut tänäkin päivänä, koska hän rakastaa sinua. Ei sen tähden, kuka sinä olet. Ei sen tähden, ketä me olemme, vaan sen tähden, kuka hän on. Herra meidän parantajamme. Jehova Rapha on hänen nimensä. Jehova Rapha on hänen nimensä ja se tarkoittaa Herra meidän parantajamme. Hänen nimensä ilmaisee tänä päivänä sitä, kuka hän on. Hän on kaikkivaltias, hän on kaikkialla läsnä oleva, hän on parantaja, hän on syntien sovittaja, hän on pelastaja. Herra on meidän parantajamme tänä päivänä. Se on hänen ominaisuutensa. Aivan niin kuin auto voi olla punainen väriltään, se on punainen väriltään, se on sen ominaisuus. Siellä voi olla mitä tahansa ominaisuuksia lueteltuna ja piirteitä. Ihminen voi olla sen ja sen luontoon ja sen ominaisuuden saanut. Ja se on juuri niin kuin Herrallakin. Hänen yksi ominaisuutensa on, että hän on parantaja. Siksi hän tekee sitä, mitä hän on tullut tekemään. Mitä varten hänet lähetettiin.
Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että hän lähetti meille ainokaisen poikansa. Siinä ilmestyi rakkaus meille, että hän rakasti meitä ensin, sanoi Jumalan sana. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään hukkuisi, joka hänen uskoo, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sinä tunnet tämän. Mutta uskotko sinä, rakas ystävä, että se on totta? Uskotko sinä tänäkin päivänä, rakas ystävä, että se on totta? Että Jumala niin paljon rakasti maailmaa, sinua ja minua, että hän lähetti ainokaisen poikansa. Ja kun sinä ensimmäisen kerran syntisenä tämän uutisen kuulit, niin sinä uskoit ja sinulla syttyi toivo rinnassa. Ja sinä tiesit tietämällä, että minulla on mahdollisuus, minulla on toivo. Kun minä uskon Jeesukseen, minä saan syntini anteeksi. Yhtä tavalla tänä päivänä, ystävä, sinä saat uskoa, että Jumala rakastaa edelleen sinua niin paljon, että hän antoi kaikkein rakkaimpansa oman poikansa kuolla sinun tähtesi, että sinä koskaan joutuisi kadotukseen. Että sinä koskaan joutuisi Jumalan vihan alle, et koskaan joutuisi eroon Jumalasta. Siksi hän lähetti oman ainokaisen poikansa, ja tiedäthän sinä, että Jumala itse tuli pojassansa lihaksi. Jumala itse tuli ihmiseksi, ja hän kantoi oman, mikä hän oli laatinut sen suunnitelman, niin sen syntikirjan, velkakirjan pois, että hänen vihansa ihmisiä kohtaan eivät tulisi voimaan, jotka uskovat häneen. Jos Jumala rakastaa näin paljon, eikö hän lahjoittaisi meille paljon muutakin ja enemmän siinä ohessa? Meidän täytyy ymmärtää, ystävät, että me saamme ottaa vastaan häneltä sen tähden hyvyyttä, koska hän rakastaa. Hän rakastaa sinua niin suurella rakkaudella, että sinä et ikinä voi sitä ymmärtää. Tänään me saamme palvoa häntä, joka rakastaa meitä, mutta meidän saa, rakas ystävä, voi että kun mä niin haluaisin ymmärrystä saada itselleni enemmän ja jakaa sitä sinulle, että kuinka me saadaan rakastaa Jumalaa, kuinka me saadaan olla hänen rakastettuja, eikä meidän tarvitse ollenkaan ajatella, että me emme kelpaa hänen rakkautensa kohteeksi. Ystävä rakas, jos sinulla on joku ystävä siellä, joka on niin rakas sinun perheessäsi, ja hän sairastaa tai tulee sairaaksi vakavasti, etkö sinäkin sille omalle rakkaallesi perheen jäsenellesi antaisi kaikkesi, että hän voisi tulla terveeksi? Eikö vaan? Amen. Jos sinulla on joku puoliso siinä elämässäsi, tai joku lapsi, tai joku tällainen läheinen, jota sinä rakastat, ja se on oma liha ja verta, niin sinä antaisit hänen puolestansa mitä tahansa, että hän saisi hyvän hoidon, saisi tulla terveeksi, paranisi, eikä hänen tarvitsisi kärsiä. Se on aivan varma asia, eikö vaan? Me tiedämme, että suurinta rakkautta osoitetaan silloin, kun toinen lähimmäisistä kärsii. Suurinta sellaista huolenpitoa, huolehtimista, välittämistä, kun toinen kärsii. Jos sinä ja minä pystymme antamaan sellaista rakkautta ja myötäelämistä ja kärsiä sinä rinnalla sen rakkaan ihmisen puolesta, niin kuinka luulet, etteikö Jeesus pystyisi ja haluaisi enemmän antaa sitä? Jos me voimme antaa elimistämme esimerkiksi toisen munuaisen, jollekin rakkaalle, joka on munuaisensa menettänyt tai menettämässä. Jos minä voin siirtää oman munuaisen toisen munuaisen, kun tiedän, että minä pärjään toisella munuaisella. Rakkaalleni, joka menehtyy ilman sitä, että hän ei pysty elämään niillä huonolla munuaisilla, niin minä annan sen. Minä annan leikata itseltäni pois toisen munuaisen, koska minä rakastan lähimmäistäni, rakastan häntä, joka on minulle rakkaaksi tullut, että minä saisin jakaa vielä rakkautta hänen kanssansa tulevina vuosina, niin minä olen valmis tähän, jos vain tämä lahja kelpaa. Ymmärrähän sinä, ystävä, että Jeesus antaa, ja hän antoi jo koko elämänsä, kaikkensa, sinun ja minun tähden. Siksi hän tekee kaiken sen vain, koska hän rakastaa. Hän rakastaa omaa ruumistansa, koska me olemme kaikki hänen ruuminsa jäseniä.
Sinä ja minä olemme tulleet Kristuksen morsiammeksi. Me olemme hänen ruumiinsa, jäsenet hänen ruumiinsansa, seurakunta. Ja jos hänessä me olemme, niin me olemme osa häntä, Kristusta. Totisesti hän rakastaa omaa ruumistansa, omaa jäsenistöänsä niin paljon, että sinä todellakin olet sen arvoinen, mitä hän haluaa antaa. Haluan avata sinulle jotain siitä, että mitä Jeesus todella, mitä hän oikein kokee tänä päivänä sinua kohtaan. Sinä ei tarvitse katsoa itseäsi, koska sinut on kalliilla verellä ostettu. Sinun ei saa ajatella, että minä olen niin huono ja minä olen niin epäonnistunut ja minä en ole jaksanut uskoa. Ei minulla ole uskoa riittävästi. Kuule, rakas ystävä, mä sanon sulle, että meillä ei kenelläkään ole. Ei kenelläkään ihmisellä ole uskoa riittävästi, koska Jeesus sanoi, että jos sinulla tai jos teillä olisi sinapin siemenenkään verran uskoa, niin te sanoisitte tälle vuorelle, että heittäydy mereen. Tai tälle silkkiäispuulle, nouse juurinesi ja paiskaudu mereen. Jos meillä olisi ihmisenä itsessämme sinapin siemenenkään verran uskoa, ystävä rakas, niin me voisimme tehdä väkeviä tekoja. Mutta usko on lahja. Usko on lahja, jonka Jumala antaa sinulle ja minulle. Ja usko tulee kuulemisesta, kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja kun sinä kuulet, mitä Jeesus tekee, mitä hän on tehnyt, kun hän sanassansa ilmaisee itsensä, mitä tekoja hän tuli tekemään tänne maailmaan, niin sinä saat uskon, sinä saat ottaa vastaan sen uskon, jolla sinä voit tulla terveeksi myös. Mutta se ei ole sinun tekosi, vaan se on hänen tekonsa. Sen tähden sinä voit olla vajaa uskossasi, mutta kun Herra antaa sinulle uskon, niin silloin sinä voit ottaa vastaan mitä vain. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Kaksi sokeaa näkivät Jeesuksen, joka oli menossa heidän ohitsensa. Ja kaksi näistä sokeata miestä lähtivät seuraamaan Jeesusta, koska he kuulivat, että Jeesus menee heidän ohitsensa. Erään kerran tapahtui tällainen, siellä kun Jerusalemin vaiheella hän oli liikkeellä, Jerikossa ja missä hän oli kiertämässä. Nämä kaksi sokea lähtivät seuraamaan. Ja kun he näkivät, että Jeesus, tai kuulivat, että Jeesus meni johonkin majataloon, huoneeseen sisälle, he huusivat siellä, että Daavidin poika, armahda meitä. Daavidin poika, armahda meitä. He menivät tuon asuntoon perässä, minne Jeesus oli mennyt, ja Jeesus sanoi heille, uskotteko, että minä voin sen tehdä? Sokeat sanoivat, me uskomme, Herra. Ja niin Jeesus kosketti näiden sokeiden silmiä, ja välittömästi he saivat näkönsä takaisin. Sanoi, tapahtukoon teille uskonne mukaan. Tapahtukoon teille uskonne mukaan, koska Jeesus antaa uskon. Ja hän vastaa siihen uskoon, minkä hän on itse antanut. Tänä päivänäkin sinä lähdet katsomaan ja kuuntelemaan, missä Jeesus sinä olet. Sinä kuulet, että Jeesus on siellä, Jeesus on täällä, Jeesus kulkee tästä ohitse. Pyhä Henki on täällä tänä päivänä kirkastamassa Kristusta ja hänen henkensä on täällä. Me saimme kuulla, että Jeesus on täällä meidän keskellämme, koska kaksi tai kolme on hänen nimessänsä koolla. Hän kulkee penkkiriviltä toiselle tänä päivänä. Hän on täällä meidän keskellämme. Jos sinä vain uskossa näet hänet, tunnet hänet, niin sinä saat sanoa, Daavidin poika, armahda minua. Daavidin poika, armahda minua. Ja sinä saat ottaa hänestä kiinni, niin kuin Jaakob, Jappokin virralla. Minä en päästä sinua ennen kuin sinä siunaat minua. Minä en päästä sinusta ennen kuin sinä siunaat minua. Sinä saat olla samanlainen kuin 12 vuotta verentautia sairastanut nainen, joka sai sanoa, kunhan minä vain saan koskettaa hänen viitan lievettä, minä tulen terveeksi. Ja niin saat sinäkin tänä päivänä, rakas ystävä, tulla tuntemaan, että Herra sanoo sinulle, tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Ja Herra antaa sinun suora kokea ihmeen, jos sinä vain uskot. Ja hän antaa sinulle riittävän määrän uskoa tänään, että sinä saat kokea hänen kosketuksensa.
Näin hyvä on meidän Herramme tänä päivänä, ystävä. Näin hyvä on meidän Herramme, ja hänen puoleltansa ei ole mitään esteitä tänäkään päivänä, etteikö hän haluaisi, etteikö hän voisi koskettaa meitä. Me olemme täällä sillä aiheella koolla, että parantumisen ilta. Ja minä haluan näillä sanoilla kertoa sinulle, että Jumalan poika Jeesus Kristus toimii tänä päivänä. Olen niin vakuuttunut hänen toiminnastansa ja hänen halustansa auttaa sinua tänä päivänä, että sinun ei tarvitse sitä lainkaan epäillä. On mitä tahansa vaiva. Minun olisi kerrottavana sinulle vaikka kuinka monta kymmentä tapausta, jotka minun mieleeni tänä päivänä tulisi. Mutta en käytä siihen sen enempää aikaa, mutta näillä haluan kertoa sinulle, näillä tapauksilla, mitä olen omin silmin ja korvin nähnyt ja korvin kuullut, mitä on tapahtunut. Ja siinä ei ole mitään tekemistä minulla, vain yksin sillä, että minä olen jonain päivänä ottanut vastaan kutsun ja olen lukenut Jumalan sanasta ja uskonut sen, että näin minä voin rukoilla ihmisten puolesta ja julistaa hänen sanansa. Ja Herralla on, hänellä on vastuu, mitä hän sitten tekee. Ja hän tekee, koska hän ei sanansa kiellä. Hän toimii tänäkin päivänä. Mutta minulla on sydämessä pieni ikävä asia. Ja mä haluaisin sen jakaa. Koska mun tehtäväni on kulkea seurakunnissa, tässä Kristuksen ruumiissa, ja puhdistaa kansaa saastaisuudesta, rohkaista kansaa menemään eteenpäin, tulemaan lähemmäksi Jeesusta ja auttaa, että me voisimme kulkea suoria polkuja pitkin. Mulla on yksi asia, minkä mä haluan sinulle jakaa, joka liittyy tähän. Kun mä pohdin sitä, että minkä tähden on niin paljon sairaita, minkä tähden sinä itse näet niin paljon sairaita meidän keskuudessamme, miten uskovat ovat kaikki sairaita. Tänäänkin me olemme kaikki täällä. Kukaan meistä ei nostanut kättä ylös, kun Tatu kysyi, onko täällä joku täysin terve. Minäkään en ole täysin terve. No, senhän te olette jo huomannut kauan aikaa sitten. Mutta minä olenkin Jeesus hullu. Halleluja. Mutta kukaan meistä ei ole täysin terve täällä. Oletko miettinyt, että minkä tähden me kaikki sairastamme? Ja jos minulla on jotain sinulle apua tähän asiaan, niin minä haluan sen antaa. Ja minä olen tänään saanut sellaisen asian sydämelle, minä puhun sen asiaan ja sitten me ruvetaan rukoilemaan. Ensimmäinen korintolaiskirje 11. luku, minkä tuo veli tuossa avasi, siinä yhteydessä on sanottu tällä tavalla. Mä pyydän, että sä otat tämä vastaan ja mietit sitä omalla kohdallasi, mitä Herra puhuu sinulle tästä asiasta. Ensimmäinen korintolaiskirje 11. luku. Tämä on äärettömän hankala asia, enkä minä voi sanoa, että minä sitä ymmärtäisin, muuta kuin aivan omalta osaltani vähän sen. Ensimmäinen korintolaiskirje 11. luku. Siinä sanotaan näin, 30 jakeessa. Sen tähden onkin teidän joukossanne paljon heikkoja ja sairaita, ja moni on nukkunut pois. Tämä tuli minun sydämelleni eräänä kertana, kun asiaa Herran edessä rukoilin ja kyselin ja pohdin, että mitä tämä tarkoittaa, kun me olemme kaikki niin sairaita. Ja tämmöinen kohta tuli, että sen tähden onkin teidän joukossanne paljon heikkoja ja sairaita, ja moni on nukkunut pois. Ja tässä yhteydessä puhutaan siitä, kun nämä Korinton seurakunnan uskovat tulivat yhteen ja aterioitsivat ja viettivät Herran ateriaa yhdessä. Siinä Paavali jakaa sen, mitä hän on saanut Herralta suoraan ilmestyksen kautta, niin kuin Paavali ja Herra itse opetti. Hän ei ollut sitä apostoleilta muilta kuullut, vaan hän oli saanut suoraan Herralta asiat, mitä hän julisti.
ja mitä hän oli opettanut pakanoiden, juutalaisten ja pakanoiden keskellä. Ja tässä yhteydessä Korinton seurakunnassa oli tilanne, että heidän yhteen kokoontumisensa ei täyttänyt niitä mittoja, joita oli Herra asettanut sille kokoontumiselle, jossa myös Herran ateria nautittiin. Tämä veli luki sen 19 jakeen, mutta me luetaan tästä 17 jakeesta muutama jae. Tässä Paavali sanoo, mutta tätä käskiessäni en kiitä siitä, että kokoontumisenne ei tee teitä paremmiksi, vaan pahemmiksi. Sillä ensiksikin olen kuullut, että kun kokoonnutte seurakunnan kokoukseen, teillä on riitaisuuksia keskenänne ja osittain sen uskonkin. Ja sitten hän sanoi tämän, täytyyhän teidän keskuudessanne olla puolueitakin, että kävisi ilmi, ketkä teistä kestävät koetuksen. Ja jatkaa, kun te näin kokoonnutte yhteen, niin ei se ole Herran aterian nauttimista. Sillä syömään ruvettaessa kukin rientää ottamaan eteensä omat ruokansa, ja niin toinen on nälissään ja toinen juovuksissa. Eikö teillä sitten ole muita huoneita niissä syödäksenne ja juodaksenne, vai halveksitteko Jumalan seurakuntaa, ja tahdotteko häväistä niitä, joilla ei mitään ole? Mitä minun on teille sanominen, onko minun teitä kiittäminen, tässä kohden en kiitä. Mä ymmärrän tämän sanankohdan, joka jatkuu sitten näillä niin sanotuilla Herran ehtoollisen asettamissanoilla, jonka me kaikki tiedämme, mitä siinä sanotaan. Mutta tässä yhteydessä mä ymmärrän, että miksi tämä heidän kokoontumisensa yhteen ja Herran aterian nauttiminen ei ollut todellisuudessa sitä. Se johtui siitä, että heillä ei ollut yhteys keskenään. Ja siellä on sellainen sana todellakin, että sen johdosta, koska heillä oli riitaisuuksia keskenään, heidän kokoontumisensa oli aivan jotain muuta. Vaikka he siellä nauttivat Herran aterian, ehtoolliseksi nykyään kutsuttu Herran aterian siinä yhteydessä, niin Paavali sanoo, että tämä on teille pahennukseksi. Tämä ei ole teille hyväksi, vaan teidän pahennukseksi. Hän lopuksi sanoo siellä 30 jakeessa, että sen tähden onkin teidän joukossanne paljon heikkoja ja sairaita ja moni on nukkunut pois. Herra sanoo tässä sanan kautta meillekin samalla tavalla tänä päivänä, että sen tähden teidän keskuudessanne on paljon heikkoja ja sairaita ja moni on nukkunut pois. Tarkoittain sitä, että moni on nukkunut pois ennen aikojaan uskovista. Tämä on niin vakava asia, että nyt ei ole kysymys, veljet ja sisaret, siitä, että me jonain sunnuntaina kokoonnumme yhteen ja otamme jonkun leivän palasen ja syömme sen ja otamme viinitilkan rypälle mehuna tai minä tahansa ja juomme sen. Ja jos emme sitä pidä niin kuin sydämessämme riittävän pyhänä hetkenä, että sen tähden tulee rangaistus. Kysymys ei ole lainkaan tällaisesta muotomenosta. Ei siitä, että kirkossa ehtoollista jaetaan öylätti ja viinitilkka, ja jos ei sitä pidetä pyhänä tilaisuutena ja sitä kunnioiteta riittävällä arvokkuudella ja puvut päällä ja todellakin nöyrällä mielellä, että se olisi kysymys, että sitä, jos me emme tee näin arvostaen, että se olisi meille rangaistukseksi. Pois se. Alussa seurakunta oli yhdessä. Apostolin teon toisessa luvussa me näemme. Mä haluan sanoa tämän sinulle rakkaudella, koska me olemme kaikki näissä asioissa varmasti aika paljon mettässä. Koska me ollaan 2000 vuotta menty tässä hapatuksessa ja eksytyksessä kohta eteenpäin. Apostolin tekojen 2 luvussa me näemme, kun Jumalan seurakunta alkoi muodostumaan helluntaipäivänä. Ja silloin tuli 3000 ihmistä uskoon saman tien. Toinen luku, ja me katsotaan täällä 41 jakeesta eteenpäin, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin, ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ja jokaiselle sielulle tuli pelko,
ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä ja pitivät kaikkia yhteisenä. Ja he myivät maansa ja tavaransa ja jakelivat kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Ja he olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella, kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosiossa. Ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Jumalan henki kun tulee ja ihmiset alkavat pelastua, he kokoontuvat yhteen ja ovat alati yhdessä. Jumalan henki vaikuttaa, että tällä yhteydellä, minkä hän muodostaa, on pysyvä ote ja side veljen ja sisarien keskellä. Ja kun tässä apostolien teossa me näemme, että kun helluntaipäivän jälkeen tapahtui tämä valtava herätys, 3000 tuli yhtenä päivänä uskoon, niin he pysyivät joka päivä apostolien opetuksessa, rukouksessa ja leivän murtamisessa. He olivat kotona joka päivä vieraillen toistensa luona, ja siitä lähtien alkuseurakunnassa tapahtui niin, että he söivät keskenään rakkauden ateriaa, jakoivat toisillensa, jos oli köyhiä, ja antoivat omastansa, jos joltakin puuttui. Ja yhdessä tulivat kokoon, ja kaikilla oli yksi mieli ja yksi sydän. He rakastivat toisiansa, eivät katsoneet toisiansa halpoina, vaan rakastivat kaikkia. Ja jos jollakin puuttuu jotain, niin toinen antoi. He toivat joka päivä ruokaa, että varmasti kaikille riitti. He iloitsivat yhteydestä ja söivät ja nauttivat toistensa läsnäolosta, rukoilivat ja puhuivat asioista, mitä Herra teki heidän elämässänsä. Ja sitten he joka päivä mursivat leipää ja nauttivat Herran ateriaa. Siinä yhteydessä he muistelivat sitä, mitä Jeesus teki ristillä. Sen esikuvan, minkä Herra antoi silloin pääsiäispäivänä. He muistelivat sitä, kuinka Herra oli puhunut esikuvallisesti leivän kautta, että tässä tämä on tuo leipä, joka minä olen. Hän sanoi Johanneksen evankeliumin 6. luvussa, minä olen elämän leipä. Joka tätä syö, hän ei ikinä maista kuolemaa. He ottivat leivän. Jeesus puhui siitä leivästä, joka hän on, että hän on lihaksi tulleena tämä leipä, joka murretaan teidän edestänne. Hänen ruumiinsa on se leipä, joka me viedään ristille meidän tähtemme ja murretaan. Ja me olemme osallisia jokainen tästä leivästä, hänestä, Jeesuksesta, Kristuksesta, koska tuo syöminen ja juominen kertoo osallisuutta yhteydestä jonkun rakkaan kanssa. Siihen aikaan oli aina tapana, että jos oli vieraita tai oli jotain, jota arvostettiin, mitään ei tapahtunut ilman, etteikö syöty yhdessä. Aina, jos on tänäkin päivänä tietyissä kulttuureissa arvokkaita vieraita, joita halutaan muistaa, tai jossa halutaan viettää yhteyttä, se on edelleenkin monissa kulttuureissa voimassa, valitettavasti ei Suomessa, että nautitaan yhteinen ruoka, jossa ollaan yhtä ja jaetaan sitä yhteyttä ruoan ja juoman muodossa. Herra meni ristille ja vuodatti verensä, ruumiinsa murrettiin ja verensä vuodatettiin. Ja he ottivat sen maljan. Ja he jakoivat sen maljan keskenänsä. Samalla tavalla oli yksi malja ja yksi leipä. He mursivat ja jakoivat. He joivat yhdessä tästä maljasta. Mutta tämä kaikki oli muuttunut. Tämä kaikki oli muuttunut, että he eivät enää olleet yhtä. Tänä päivänä me syömme turmioksemme ja tuomioksemme, kun me tulemme Suomen Sionissa yhteen.
koska tänä päivänä missä tahansa tätä leipää murretaan ja viiniä juodaan, löytyy veliä ja sisaria, jotka juovat tuomioksensa saman tien, koska eivät ymmärrä, että tämä leipä on yksi, tämä malja on yksi. Me olemme yksi ruumis, kaikki, jotka olemme toistemme jäseniä. Ja kun minä otan tätä leipää, kun minä olen osallisuudessa tästä maljasta, kun minä elän Jeesuksen Kristuksen yhteydessä, kun minä syön hänen sanansa, luen hänen sanansa, kun minä vaellan hänen jalanjäljissä, olen liiton verellä puhdistettu. Jos ei minulla ole ymmärrys, että jokainen Jeesuksen ruumiin murtunut palanen kuuluu siihen samaan leipään, jokainen Jeesuksen verellä lunastettu jäsen kuuluu siihen samaan ruumiiseen, niin minä syön ja juon itselleni tuomioksi. Ja kun meitä tuomitaan, se on meille kuritusta, sanotaan siellä, ettei meitä maailman kanssa kadotukseen tuomittaisi. Nämä veljet, jotka täällä Iisalmessa ja sisaret, jotka ovat helluntai-seurakunnassa, vapaa-seurakunnassa, Luterin seurakunnassa, tässä yläsalissa tai missä muussa paikassa tahansakaan kokoontumassa, jos ei jokainen voi tulla samaan pöytään, sydämessänsä samaan pöytään tietoisena, että nämä kaikki veljet ja sisaret kuuluvat samaan ruumiiseen, vaan että jos siellä on jotain välillä, niin joka kerta kun me aterioimme, joka kerta kun me tuumme yhteen, se on Herran aterian nauttimista, kun me olemme sanan kuulossa, opetuksen alla, kun me olemme täällä liiton veren alla vaeltamassa, joka kerta me elämme joka päivä hetkin tuomioksemme. Sen takia meillä on niin paljon heikkoja ja sairaita ja moni on nukkunut pois. Ensimmäinen korintolaiskirja 10. luku sanoo siinä. Ensimmäinen korintolaiskirja 10. luku. Ja siinä on pari jaetta. 16 ja 17 jakeet. Siunauksen malja, jonka me siunaamme, eikö se ole osallisuus Kristuksen vereen? Se leipä, jonka murramme, eikö se ole osallisuus Kristuksen ruumiiseen? Koska leipä on yksi, niin me monet olemme yksi ruumis, sillä me olemme kaikki tuosta yhdestä leivästä osalliset. Jeesus, elämän leipä, murrettiin ristillä, ja siksi me murramme tämän leivän syödessämme. Ja kun me murramme tämän leivän, niin se on sen tähden, että me otamme siitä oman osamme ja palan ja annamme eteenpäin veljelle ja sisarelle. Ja he ottavat ja murtavat siitä oman osansa. Aivan samalla tavalla kuin me saimme tulla osalliseksi yhtenä pienenä murusena tästä koko leivästä sinä päivänä, kun meidät pelastettiin. Meidät liitettiin kaikki tähän ruumiiseen, joka on elämän leipä, hänen henkensä kautta. Te olette yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi, sanoo sana ensimmäisessä korintolaiskirjan 12. luvussa. Siksi jos sinä olet osa tätä leipää, niin on sinun veljesi ja sisaresikin kaikkialla maailmassa osa tätä samaa leipää. Ja sinä olet osa Kristuksen ruumista. Ja sen tähden muista, että jos sinä et pidä yhtä koko ruumiin osien kanssa, jokaisen jäsenen kanssa tai jokaisen leivämurun kanssa, niin sinä vihaat veljesi tai sisartasi. Ja sinussa ei ole valkeutta. Sinä vaellat pimeydessä, niin kuin ensimmäinen Johanneksen kirje meille kertoo. Näin vakavasta asiasta on kysymys oikeasti. Paljon vakavammasta asiasta kuin se, että me vain ottaisimme palan leipää ja joisimme vain hörpymaljasta. Mutta se on sen tähden sinulle ja minulle tämä asia, että me ymmärtäisimme, että miksi meidän keskellämme on niin paljon heikkoja,
niin paljon sairaita ja niin paljon moni on nukkunut liian aikaisin pois. Jos sinä et ole yhtä veljesi ja sisarisi kanssa, joka on Kristuksen ruumiin jäsen, niin silloin sinä tai minä emme ole yhtä myöskään Kristuksen kanssa. Me emme voi sanoa jollekin sormelle tai varpaalle tai hiussortuvallekaan edes, että sinä et kuulu Kristuksen ruumiiseen. Me emme voi tehdä sitä kenellekään, veljet ja sisaret. Mutta tämä on meille opetukseksi ja opiksi, että me voisimme tehdä tässä asiassa parannusta ja tehdä sen oikean tavan mukaan, että me emme omalta osaltamme jatkaisi siinä. Vaan missä tahansa on meillä joku sellainen ystävä, jonka kanssa ei tähän päivään mennessä ole ollut sitä yhteyttä. Ei ole löytynyt sitä samaa säveltä, vaikka molemmat olette tai olemme Kristuksen ruumiin jäseniä. Niin tänä päivänä sinulla on mahdollisuus ja minulla etsiä Jumalan kasvoja, että hän puhuisi, ketä nämä ihmiset ovat. Että me saisimme tehdä sovinnon ja tulla jälleen yhteyteen veljen ja sisarien kanssa. Se on minun velvollisuuteni ja se on sinun velvollisuutesi, että me teemme sen oman osuutemme parannuksen teon kautta, että yhteys palautuisi. Ja sitten me näemme, kuinka Jumala antaa siunauksensa meidän elämään toisella tavalla. Mä en millään haluaisi puhua tällaisia asioita. Mä mielellään olisin jatkanut vain siitä alkuosasta, jossa minä vakuutan vain sinulle sitä, minkä minä vakuutan tämänkin jälkeen. Että Jeesus parantaa tänäkin päivänä. Jeesus auttaa tänäkin päivänä. Mutta ystävä, Jeesus on myöskin sana. Hän on myöskin antanut tämän totuuden meille. Että jos me emme vaella valkeudessa niin kuin hän on valkeudessa, vaan me elämme vielä pimeydessä vihaten ja moittien veljeä tai sisaria, niin meillä ei ole yhteys myöskään hänen kanssaan. Meillä ei ole yhteys myöskään ylöspäin silloin, kun meillä oli yhteys näin vaakasuunnassa veljen sisarien kanssa. Siitä maailma tietää teidät, tuntee teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Niin Johanneksen evankeliumin 13. luvussa Jeesus itse sanoo, jos maailma näkee, että meillä on yhteys ja rakkaus keskenään, niin he myös uskovat, että me olemme Jeesuksen opetuslapsia. Eikö vaan? Mutta mä ymmärrän näin, että tämä vaatii sulattelua. Ja mä pyydän sitä, että sinä oikeasti pyydät, että Jumala rukouksessa ilmestyy sinulle näissä asioissa ja avaa sinulle kirjoituksia. Että sinä myös näkisit sen, että kuinka tärkeää on säilyttää yhteys, rauhan yhdyssiteillä, minkä Jeesus aikoinaan antoi meille. Se on sinun ja minun parhaaksi, mutta se on myöskin koko Kristuksen seurakunnan parhaaksi. Ja toivon, että tämä sana jollain tavalla olisi antanut sinulle uutta näkökohtaa myöskin tästä Herran aterian nauttimisesta, koska me olemme etääntyneet niin kauaksi siitä kokonaisuudesta, missä tämä kaikki annettiin ja kuinka sitä aikoinaan nautittiin. Mutta tänä päivänä meillä on mahdollisuus tehdä omalta osaltamme se parannus, jos me koemme sydämessä, että on jotain toisia vastaan. Esimerkiksi tässä tilassa. Sinä et voi tehdä parannusta tänään sellaisen henkilön kanssa olevista ristiriidoista, jota sinä et voi tänään kohdata. Jumalan edessä me voimme pyytää anteeksi kaikki syntimme, mutta sen lisäksi meidän tulee mennä ystävän luokse ja sanoa myös hänelle, että minä olen ollut loukkaantunut sinuun ja minä pyydän anteeksi, että olen katkeroitunut. Voimme sanoa hänelle, että anna minulle anteeksi, että minä niin loukkaannuin silloin, kun sinä teit sitä ja puhuit sillä tavalla. Sinä voit pyytää anteeksi ystävältä, joka ei ole täällä myöhemmin, ja tehdä sovinto hänen kanssaan. Ja minä todella toivon, että me kaikki saisimme siinä nöyrtyä. Mutta tällään on mahdollisuus
teillä, meillä kaikilla täällä, jotka olemme läsnä tämän kokouksen päätyttyä. Me kun täällä olemme vielä ja rukoilemme, niin sinä voit siinä jonkun sisaren tai veljen ottaa hihasta kiinni, mennä tuossa kahvin yhteydessä tai jossain täällä, vain hänen viereensä ja sanoa se, mitä sinun sydämelläsi on ollut. Jos on jotain sellaista, mikä on pahoittanut toisen mielen ja sinä tiedät sen, sinä voit aloittaa sen sillä tavalla. Ei se vaadi paljoa, se vaatii vain nöyrtymistä. Jumala näkee meidän kaikki ajatuksemme ja sydämemme. Hän tuntee täysin paljaana tänä päivänäkin edessänsä. Emme voi häneltä mitään salata. Ja jos me teemme parannusta, niin mä uskon myöskin, että silloin kaikki esteet poistuvat, että me myös saamme tulla kokemaan terveyttä elämässämme enemmän. Amen. Tunnustakaa siis toisille syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte, sanoo Jaakobin kirjeen 5. luku. Siellä on meille ohje tänäkin päivänä. Monet voivat vuosia kulkea rukouspalvelussa saamatta mitään apua. Monet voivat tulla ja pyytää, vaikka olisi kuinka väkevä voideltu palvelija, ja ihmettelee, miksi Jumala sinä et vastaa. Saattaa olla, että on paastunut jopa kotona, on rukoillut vuosia, eikä ole nähnyt, että Jumala vastaa. On menettänyt toivon, on menettänyt uskon jopa. On menettänyt kaiken sellaisen, mitä Jumalan sanasta löytää lupauksia, mutta ei ole vain ymmärtänyt sitä pientä totuutta, minkä Jumalan sana meille antaa. Että jos me emme anna anteeksi lähimmäisillemme, jotka ovat meitä vastaan rikkonut, niin ei Jumalakaan anna meille anteeksi meidän rikkomuksia, mikä löytyy Matteuksen evankeliumin 6. luvusta ja muualtakin. Jumala ei kiellä sanansa, hän ei voi toimia sitä vastaan, kun hän on sen antanut. Mutta mä haluan kaiken rakkaudella sinulle nämä puhua sen tähden, että minä olen ihan yhtä vajavainen näissä asioissa ja tarvitsen siihen Jumalan armoa, että hän nöyryyttää minua aina tarpeen tullen. Mutta haluan sanoa tämän sen takia, että jos joku este on tällainen, niin saisimme kokea lisää terveyttä elämässämme. Me otamme ja rukoilemme nyt loppurukouksen ja nousemme ylös, jos on mahdollista. Ja sitten me avaamme tämän alttarin tässä ja mä pyydän, että tänä päivänä, kun sinä olet tämän sanoman kuullut, niin tulet rohkeasti tänne eteen rukoiltavaksi. Ja me luotamme nyt vain siihen, että Jumalan sana lupaa, että kun me rukoilemme sairasten puolesta, niin he tulevat terveeksi. Jos et sinä hetkessä koe parantumista siinä hetkessä, kun rukoillaan sinun puolestasi, niin älä lannistu siitä, koska hän sanoo sanansa, että ne tulevat terveeksi. Ja sinä voit kotoa matkalla saada kokea terveyden, tai sitten kun huomen aamuna heräät, tai tulevina päivinä, niin monta kertaa tapahtuu, että se parantuminen tulee vasta sen jälkeen, kun ihminen on lähtenyt pois paikalta. Mutta tule rohkeasti, rukoillaan sinun puolestasi, oli mikä tahansa asia, lyhyesti rukoillaan, lasketaan kädet sinun päällesi ja sitten siunataan sinut ja saat lähteä sitten eteenpäin. Mutta nyt rukoillaan yhdessä vielä. Me kiitämme Isä, rakas kaikkivaltias, pyhä Jumala, että olemme saaneet olla poikasi Jeesuksen nimessä koolla tässä Sityy-seurakunnan yläsalissa ja kiittää Herra siitä armosta, että Herra tänäkin päivänä me saamme sinun sanastasi ammentaa totuuksia. Herra, me tiedämme, että sinulla on kaikki valta tänä päivänä tutkia meidän sydämemme ja Herra, anna meidän avata sydämemme näkemään, mitenkä paljon siellä on sellaista, mitä sinä et tänä päivänä kenties hyväksy. Herra, ohjaa meitä sanasi kautta totuuteen niin, että me todellakin vaeltaisimme totuudessa, vaeltaisimme kuuliaisena, Herra, sinun sanallesi. Herra, mä rukoilen sitä, että kun olen puhunut tällaisen vaikean asian ja Herra, olen sinulta saanut ymmärryksen tähän tällä tavalla, niin Herra, puhu sinä näille rakkaille kuulijoille, että Herrakin myös saisi lisää ymmärrystä siihen, mitä Herra, sinä haluat vielä puhua enemmän heille kuin mitä minulle olet puhunut tästä asiasta. Herra, kiitos, että sinä olet elämän leipä. Sinut murrettiin ristillä. Herra, sinun veresi vuodatettiin meidän tähtemme. Ristillä kolkataan. Halleluja. Ja me kiitämme Herra, että tänäänkin me saamme olla tässä armon pöydässä, aterioimassa yhdessä. Ja Herra, jos on jotain sellaista, mikä meitä sydämessä vaivaa, niin Herra, sinä voit ottaa sen pois. Auta Herra meitä
meitä jokaista tekemään parannusta, jos me olemme rikkoneet yhteyttä, jos me emme ole yhtä veljen ja sisarien kanssa, että Kristuksen ruumis pysyisi yhtenä eikä tulisi revityksi. Herra, te anna meille sellainen parannuksen teon mieli ja laske, Herra, oikein sellainen synnin tunto meidän sisimpäämme. Anna pyhän henkesi osoittaa todeksi syntisyys meidän sydämessämme. Sinä et tuomitse meitä synneistä kadotukseen tänä päivänä, vaan Herra, sinä tuot armosi meille. Herra, sinä tuot armosi meille. Sen, Herra, sinä annat tänä päivänä, kun me tulemme ja pyydämme anteeksi. Herra, kiitos, että tänä päivänä, kun me rukoilemme ystävien puolesta, niin sinä voimalla ja väkevyydelläsi ilmestyt jokaisen etsijän kohdalla. Herra, kiitos, että sinun valtava rakkautesi murtaa kaiken epäilyksen, murtaa kaiken epäuskon. Herra, että me tiedämme, että sinä teet kaiken vain sen tähden, koska sinä niin paljon rakastat meitä. Koska meidän rakkautemmekin antaa parastansa lähimmäisille ja omastaankin voi antaa vaikka munuaisen toiselle, niin kyllä, Herra, me uskomme, että sinulla on suurempi rakkaus meitä kohtaan. Sinä annat paljon enemmän meille. Ja Herra, tänä päivänä me tiedämme, että sinä jo annoit koko elämäsi. Sinä kannoit meidän syntimme. Sinä kannoit meidän sairautemme. Niin Herra, me tahdomme tänään vain tulla sinun tykösi ja ottaa vastaan ne lahjat, jotka sinä tänäänkin haluat jakaa. Tule, Herra, anna, Herra, syntimme anteeksi. Jos täällä on tänään joku henkilö toistansa vastaan, niin Herra, anna se rohkeus. Anna se tahto tulla kohtaamaan toisensa. Herra Jeesus, että saisi pyytää ja antaa anteeksi. Jos sinulla, ystävä, tänään on mitä tahansa vaivaa tai mitä tahansa sydämellä, niin puhu se siellä tässä hetkessä Jumalalle. Mä pyydän, Herra, sinua, että sinä kosketat tässä hetkessä. Siellä on joku sairas, jolla on sisäelimissä todella vaivaa. Sinulla on munuaisessa vaiva. Sinulla on munuaisessa vaiva. Jeesuksen nimessä minä nuhtelen tuota munuaisessa vaivaa Jeesuksen nimessä ja käsken sen munuaisen parantumaan täydellisesti ja toimimaan täydellisesti Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sinun parantava voimasi tässä hetkessä koskettaa tuota ystävää. Munuaisessa vaiva Jeesuksen nimessä, se väistyy ja tulee täysin terveys. Kiitos, Herra, se tulee sinulta tässä ja nyt. Kiitos, Herra, mitä sinä teet. Herra, kiitos siitä, että sinä tunnet meidän ajatuksemme. Tiedät, Herra, mitä me tänä päivänä olemme ajatelleet. Tiedämme, Herra, sinulla on rakkaus meitä kohtaan. Halleluja. Herra, kiitos, että sinä johdatat jokaista tänä päivänä asioissa eteenpäin. Laske, Herra, oikein pyhän hengen voima meidän yllemme. Laske oikein rakkaat kätesi meidän yllemme tässä ja nyt. Herra, kiitos, mitä teet. Kiitos, Herra, mitä sinä teet. Halleluja. Halleluja. Halleluja, me ylistämme ja palvomme sinua. Joo, ja täällä on joku henkilö, joka kokee sellaista pelkoa sydämessä. Sulla on sellainen väärä ajatus tullut Jumalasta, että hän on sinua valtavan niin kuin, sellainen niin kuin ankara isä ja ankara niin kuin holhoja. Ja sä et uskalla oikein vapaasti edes elää. Pelkäät jatkuvasti, että teet jotain väärin ja teet syntiä, mutta Jumala on rakkaudessaan ja armossa ostanut sinut poikansa verellä itsellensä. Ja usko vain se, että hänen rakkautensa tänään on sinun päälläsi ja hän ei ole sinulle vihainen. Sinä saat vapautua tästä pelosta, koska sinulla on väärä ymmärrys armosta ja sinulla on laki liian lähellä sydäntäsi. Laki on otettu pois vanhurskaalle, ei ole lakia pantu, sanoo sana, ja sinä saat vapautua tästä ahtaasta tilastasi Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että avarrat tämän ystävän telttavaarnoja ja annat hänen tulla aukealle Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos tästä kaikesta sinulle, mitä tulet tekemään jokaisen elämässä. Halleluja. Ole siunattu, Herramme, tänä päivänä ja kiitos, Herra, että siunaat lapsiasi Jeesuksen nimessä. Amen, amen.